Tässä on valmiiksi mato. Joo, mutta se on semmonen kuihtunut. Tää on tämmönen... Ihan hyvä. Tää on aranmorrin syötti. Okei. Onko? On. Et jos on... Kuvat? Mitäs, mä en näe mitä se sanoo. Joo. Kuvat? Hyvä. Hei, nyt on... Ei pidä. Kasaillaan he nyt vehti. Mulla on tossa noita kapoja. Nyt kuva. Kuvaksi? Kuva. Tänään me ollaan hämärä hommissa. Nimittäin mateen pilkissä, eli madepilkillä. Mateethan on tunnettuja siitä, että niillä on helvetin hyvä kuulo. Ja isot korvat. Isot korvat, ne. Mennään sinne. No. Saanko mä tähän rakoon sanoa? No. Viime videossa mä hehkutin sitä Mika keksimää otsikkoa. Ja sitä ei tullut sitä. Eikö? Eikö se tuliko sitä? Se pistetään. Laitettiinko sitä? Joo, se on tässä. Se on. Eikö ollut hyvä? Hyvä otsikko. Nyt mennään sinne niin kuin noi kimpsut ja kampsut laitetaan kuntoon. Ja mä näytän teille sen videon, missä ne vesinokkaeläimet raatelee mateita. Pitääkö ne tetsata? Mennään, sulla on huoppatossut, Joo. mulla on paljon jalkakengät ja Antilla on Navy Sealsin jotkut tollaset. Nää on erikoiskommando. Niin, hiipimistossut. Joo. Ootko valmis? Joo. Palaan tuolta kiinni. Se on huomattavasti parempi kalastaja kuin vaikka meikäläinen. Meikä ei ole saanut päivällä ikinä yhtään kalaa. Sillä on made suussa. Vesimursu. Onko se vesimursu? On. Mä katsoin, että se olisi vesinokkaeläin, mutta mistä vitusta Australiasta asti on vesinokkaeläin? Eli nyt me mennään tonne, missä ne oli ne vesisijat. Joo. Vesimursu. Niin. Hyli. Vesimursu. Vesimursu. Joo. Videossa ei ehkä näy, mutta toi vesimursuhan niin... Oi, come here, Mr. Cameraman. Vesimursuhan on varmaan 80 kiloa. Turn off your headlight. Sä menisit tonne nyt makaan. It's a hohta orange. It's a hohta. Oh, car! Mr. Car is coming. Täällä oli vielä semmonen kolmio perässä, että tää on joku harjoittelija. Tää on joku harjoittelija. Ota se siimat, helvetti. Tää on niinku mateen pilkinnässä kaikkein niinku vaarallisin hetki, että sä voit jäädä auton alle. Joo, jos keskelle tietä jää tekemään näitä Tää on kuule pahasti kesken. Mä en oo kerännyt tekee niinku vielä mitään. Nyt me mitataan semmoinen sopiva siimanpätkä. Joo. Me ei varmaan tän syvemmälle nyt mene. Ei, kun tossa on varmaan tosi matala. Niin. Nyt toihan on tosi paljon jo. Nyt joo, mut sä teet niin. Et sä sidot tän pään siihen omaan juttuun ja kieputat sen sitten tän ympäri, niin sä voit säätää sitä. Joo, niin siis näin. Niin, Joo. tässä on nyt tää. Mikä solmu tähän tehdään? Semmonen pysy. Malessolmu. Madesolo. Kyllä. Sä laitat sen ihan pohjaan. Annat sen mennä pohjaan. Joo, mut miten vitus mä yletyn tonne? Nyt on käynyt niin, että mä en tiedä mihin Me mä mennään olen. kyllä lähemmäs. Niin, Joo, tästä kyllä mä mennään sen ymmärsin, mutta meinaat, että kyllä mä menen se tuohon jääreunalle seisomaan. Joo, Ai tos vittu. Älä huuda, kun ne vitun mate siihen jääreunaan. Ei, se on jääreunaa. Hei, mä en nyt yhtään voi. No. Niin. Missä? Katsotaan. Niin millä mä tän saan sinne? Katsotaan. Kyllä se jollain. Okei, selvä. Eikö tee? Niin. Se on vaata paljon sidota. Niin ite jos mä joo. Ja sitten ei kanssa ole ihan. Nyt tässä se on. Jos mä menen tuohon vastarannalle. Kummin päin tää pitää olla? Näin päin varmaan. Toisinpäin. Ei näin päin. Ei, kun just yleisemmäksi. Ehkä mä en tarvis koko keppiä, mä teen tämmönen. On kyllä jännää homma. Jos ei tästä tunnin päästä tuu, niin sitten kävellään tuonne noin ja tuolta tulee.
Tietääks kumpikaan, missä Saukko asuu? Perkele, mä luulen. Ei kun se vesimyyrä. Vesimursu. Koloissa kun. Missä koloissa? Omissa kun. Siis veden alla vai jossain? Eihän se vedeltä, ei se varmaan kiduksia. Eli semmonen vesikauhunen vesisika voi hyökätä jostain kannon takaa. Kyllä. Joo, ja niillä on nyt kiima. Joo. Se saattaa yrittää, kato. Sehän on nisäkäs. Niin. Joo. Ja sitten säkin oot vähän tuollaisen vesimursun näköinen. Niin. Se saattaa pitää sua, kato, naaraana. Niin. Vähänhän muuttuu naaraat tuollaiseksi vähän oranssihohtaviksi just kiimaa. Niin. Niin. Ja karvanenkin. Niin. Totta. Jos ei kalaa saada, niin tiedä, vaikka nähtäis yhdyntä. Et sitä ennen oli sitten nämä neanderilaiset ja apina-ihmiset. Ja... Ihminen ja homo sapiens eli samoihin aikoihin yhtä aikaa. Ne tappeli muuten vissiin keskenään. Ei! Kyllä. Kyllä ne tappeli. Niin, Ja- nykyihminen tuli 10 vuotta sitten. 10 vuotta sitten. 10 000 vuotta sitten. Paskan marja. Ainakin 200 000 Ja vuotta. sitä ennen oli nämä neanderilaiset. Ja nykyihminen voitti. Tuottaja on vedessä. No niin. Tuottaja on vedessä. Ai saata. Mitä kävi? No vittu polvi kolahti ainakin tohon jääreunaan. Sua kuvat. Mitä? Pitäisikö sua kuvat? Ei. Ai vittu. Tuottaja kävi uimaan. Ja polvi kolahti järjellä. Joo. Ootas hetki. Vittu. Hermo ainakin meni. Mä olin jo heittämässä sulle naskaleita, mutta se kampesit sieltä Joo ei se ai vitun saata. Kävi se nyt. Joo polvea myöt. Polveen. Ai vittu ette napsahti. Meillä ei oo sitten Virmaa mitään vakuutta. No ei tietenkään. Kyllä. Kuvaappas minne se meinasit mennä äsken. Tuottaja on niin kova kalamies, että se meinasi. Eikä meinannut vaan Meni, kävikin tuolla. Tässä näkee, että tää pilkkiminenhän ei oo mitään vittu kovin siis sellaista lastenleikkiä, vaan tää on ekstreme urheilua. Joo. Säikähitkö muuten? Kyllä se nyt vähän säpsäyttää saatana. Piitkö, olitko heittämässä kameraa niin kuin ensimmäisen vai piitkö tälleen? Pidin kyllä just nimenomaan kameran niinku siellä kauan. Kun me oltais vaan sen napattu. Koska sitten ei tule videota ja sitten kun menee 2 tonnin kamera hevon vittu. Niin sellainen viimeisillä voimillaan ojentaa se. Ottakaa se kamera. Mulla on itse asiassa parikin muovipussia mukana, niin ne vois lämmittää. Eikö Henrin autossa ole mitään selviytymispakettia? En tiedä. En tiedä, saatko sä saman niinku mielikuvan, että Henriä ei nyt kiinnostanut vastata siihen kysymykseen. Vähän jo. Nyt jos olisi tehty semmoinen nuotio tähän, sä voisit kuivattaa noin vaatteet. Uh-huh. Se tois muutakin tunnelmaa, vois makkaraa paistaa. Näytettäis miten vaikeissa eräolosuhteissa tehdään nuotio. Tokmannilla myytiin niitä sydykepaloja, ne olisi varmaan tosi kiva.
kaikkialla muualla on kylmä, mutta tää setämies hattu lämmittää. Lämmittää periaatteessa koko kehon. Näin on. Jos ei tuu mitään, niin tää on viimeinen piirre. Tää on viimeinen. Mä en vittu enää saatana. Tää on viimeinen kalastus. Ei, viimeinen kalastus. Ei. Avovesikauden avaushan jo kohta. Tiedätäänköhän tekee yhtään videota siitä? Voitais ruveta myös ratkomaan jotain mysteerejä. Joo, ratkaise sen mysteerit, miksi me ei vittu saada ikinä kalaa. Ei tosta oo saanut kukaan muukaan. Nyt se oli se ahma varmaan vienyt kaikki siitä Eikä silloin. se varmaan ollut edes kala, mikä sillä. Ei niin. Sen takia sekin on tosta lähtenyt. Niin. Se on hakenut sen jostain muualta ja tullut siihen rannalle syömään sitä. Mut kun mä näin sen ensin ilman sitä kalaa, sit se sukelsi sinne veteen ja tuli kalan kanssa ihan hetken päästä. Ehkä se on sitten, että pitäisi itekin sukeltaa. No tuottajahan jo meni. Niin. Ja kato, nythän mä keksin. Kato, sitten voi talvellakin sellainen iso raila saada jäähän. Tuottaja voi se sähköpyörä tuolla, kato, uistella, vetää perässään. Täältäkö me nyt haetaan? Täältä olisi. Mä en tiedä tästä vai pääseeks tonne. Jääs ihan sillalta onkin. Ei mä sillalta, mutta pääseeks siihen tuohon virtaavaan. Nyt meillä on uusi juoni. Jos ei tästä nyt tänään tuu mitään, niin ensi kerralla tullaan tähän virvelin kanssa heittää tonne pitkiä heittyjä ja sit vetelee pohjaa pitkin sitä. Kyllä se made siihen. No niin, nyt on made. Hyvä. Onko made vai onko... Ei kyllä ole mitään. Se on kiinni jossain. Menes. Mun pitää oikein... noihin semmoset toulut. Mun pitää katsoa, että tarvisiko nää jotkut syötitkin. Nyt on kyllä kova, jos me ollaan tavallaan... Teillä ei ole vittu syöttejä. Niin. Ei mä tiedä, tarvitaanko näihin. Tarviiks näin? Mä voin äkkiä katsoa. Miksi vittu se kala söisi sen muovinpala? Se on metal tai jotain semmoista. No jotain syömäkelvotonta. En mä tiedä. Jos made on niin tyhmä. Tää on tämmönen ryöstäjäpilkki, tommonen noin. Kattokaas. Ei tässä olisi tarvinnut mitään syödä. Ei, niin, mutta pitäisi olla tämmönen ryöstäjä. Nyt. Se on niin vitun junttaa. Mitä ihminen tekee, kun se joutuu futsimaan jotain kulmatilannetta? Mitä tekemään? Niin, se sytyttää savukkeja. Vittu, ei oo muilla madepilkkivideoilla varmasti tällaista. Tiedättekö, kun aina sanotaan, että kova työ palkitaan? Joo. Paskapuhe. Mikäs nyt meni pieleen, että ei tullut madetta? No kun sä Näin. mulasit tossa. Niin. Säikö? Ei tää Säikö? ole mitään niinku hätäisen miehen Niin. homma. Siinä voi mennä monta tuntia. Niin. Ne haisto nyt ihmisen vedessä, niin ne karkottu pois. Ei, mutta se oikeesti, niin se voi ottaa monta tuntia. Nythän tää oli vaan tällainen pistäytyminen, kun se oli huolimaton ja Opetusvideo. putosit jäi. Sitten sä voit turvallisesti viedä tätä madeonkea näin. Mä oon kyllä suoraan sanoen vitu. Oli 77% semmoinen, että nyt. Mitä paikka?